Lähettipalvelu Tampere. Oli sitten ruuhka tai ei, niin autamme pikkutavaran noudoissa. Tampere, Pirkkala, Nokia, Akaa, Lempäälä, Ylöjärvi. Ottakaa yhteyttä. Videolla yhteystiedot ja blogeissa. talonmiespalvelut@gmail.com. Ja maksutapa käteisellä sopimuksen mukaan. Eli yhteydenotot ensisijassa sähköpostilla. Toistan ensisijassa sähköpostilla, kerta tämmöisessäkin liikenteessä on aina liikennevaara vastailla puhelimeen. Sen lisäksi ylimääräinen rikesakko, joka ei ole suinkaan mikään pieni raha nykyään, että niin siinä menee miinukselle äkkiä, joten puhelut tekstarina, jossa on sähköpostina, niin oltaan sen kautta sitten yhteydessä. Jokaisella on varmaan nykyaikana jo sähköpostista, osaa 80-vuotiaat mummukin käyttää, että älkää viittikö leikkiä tyhmää. Talonmiespalvelut@gmail.com toimii ja auto liikkuu tilauksen mukaan. Se on moro. Vaihdetaan nokka kohti jälleen Tampereen keskustaa. Se on